Keitä me olemme, kun annamme tämän tapahtua? Haluammeko olla se laji, joka vei muilta lajeilta tulevaisuuden? Sinä voit valita. Hyvät teot kasvavat, kun meitä on monta. WWF-kummien tuella sammutamme tulipaloja, puhdistamme meriä, rakennamme pesiä. Yhdessä luomme tulevaisuuden, jossa luonto ja ihmiset elävät tasapainossa. Valitse kohde, joka on sydäntäsi lähellä. Liity kummien joukkoon.